Thaimaassa on syntynyt ja sitten pikkupoikana äitin mukana muuttanut Suomeen vuonna 2001. Hyvä maa asua. Kaikki puolet pelaa terveyden puolelta ja koulu ja kaikki tämmöiset. Niin ihan on erilaista kuin Thaimaassa. Mä oon sitä pikkupojasta asti aina asunut täällä Kuopiossa, niin kyllä se Savon murrakin on tarttunut, väännetään ja käännetään. Minä olen Nate Ruuskanen, 31 vuotta ikää ja Kuopiossa asustelen. Ajan Lähivaara Oy:llä puutavara-autoa yli 7 vuotta ajanut. Ennen puuajoa olin konemiehenä talossa töissä. No armeijasta tuli jo kortit ajettua ja kortit oli taskussa valmiina. Sitten kun rupesi konehommat loppumaan, niin kysyttiin, että haluatko kokeilla puuautolla ajamista ja tehdä töitä, niin sille tiellä ollaan nyt tässä jääty. No on aina ollut kyllä kiinnostus näihin ajohommiin ja isoihin kalustoihin, niin siitä se vaan sitten into lähti, tarjoutui mahdollisuus. Säkyn kautta nosturi kautta puutavarakurssille ilmoittauduin ja sitten siinä vähän työohjeessa kävi sitten koululla harjoittelussa nosturin käyttöön ja täällä sai sitten käydä matkassa ja katselemassa sitten mestoja ja välillä kokeilemassa ajamista ja nosturilla lastaamista sitten. Kyllä se vähän jännitti, että tullaanko siinä virheliikkeitä tehtyä, että tuleeko tuhoja kalustoa, mutta selvittiin siitä. Nyt käännytään tänne Laaniin. Riitaharjun tien näkyy oleva osoitteena. Voitaisiin jättää kolmio, jos ei tule yllätyksiä vastaan sitten. Keli on mainio. Eli jos tämmöisen näkee tien risteys, niin on hyvä aina soittaa puhelinnumeroon, niin tietää ihmistä, siellä on iso auto vastassa. Moni ajaa kyllä ohi ja sitten tulee tilanne, että ai sinä ootkin täällä. Talvella se liukkaus on haastavin. Maastoa ei ihan voi aina syyttää, mutta liukkaus on minun mielestä. Syksy on ollut aika sateinen, se on vähän pistänyt tätä ajua. Pitää nyt miettiä tarkemmin, mistä kärsii hakee kuorma, mutta nyt on hyvä, kun rupeaa pikkuhiljaa sateet väistymään ja yöpakkaset tulemaan, niin kovettuu vähän. Mä tiedän, että ei ole ihan semmoista pintaliejua enää. Mulla on ajoalueella tämä Vehmersalmi. Yleensä on ollut kyllä aika simppeleitä, mutta välillä on omia haasteita niissä. Yleensä on aika helppoa, niin kuin näkyy tässä. Niin tässä ei tarvii kun vaan pyörättää autopimmeriin. Tähän koivukuitu kolmospinolle saavutaan. Ruvetaan lastaamaan vähän nuppia ensin painopuuta ja sitten ruvetaan kärriä täyttämään. Ja jos ei tulisi täyttä kuormaa tästä, niin tuossa on 20 metrin päässä lisää puuta. Niin otetaan siitä se puut sitten kyllä. Avena kahina, lehdet putoilevat värjäämällä maa. Luonnon väriloisto upeimmillaan, värjätty maa kutsuu kulkemaan.
Kulkiessaan voi tuntea luonnon parantavan voiman. Luonto ei tuomitse, ei moiti, eikä hauku kulkijansa. Sinne saa jättää huolet ja murheet. Värjätty maa kutsuu kulkemaan. Kulkiessa mieli puhdistuu, hivenen uudistuu. Luonto keventää, oloa on helpompi hengittää. Hengittämällä puhdasta ilmaa jotain alkaa, versoa minussa. Jotain elävöittävää, jotain uudistavaa. Luonto ei tuomitse, ei moiti, eikä hauku kulkijansa. Sinne saamme jättää huolet ja murheemme, luonto kutsuu kulkemaan. On kaikkia valmis parantamaan. Kulkijansa eheyttämään. Kulkijansa eheyttämään. Sitten lähdetään kuorma, niin näkee vastaanotosta, mistä on haettu kuorma ja paljonko on tonneja kyydissä. Kyllä on tykännyt puuajusta, ja vaikka välillä työajat on haastavat. Itekseen mennään mettään, mutta usein on puhelimessa kyllä työkaveritten kanssa. Ei se silleen yksinäinen olo ei kyllä tule sillä metässä, vaikka yksin oot sillä metässä fyysisesti. Se on ihan mukava, sen saa päivän kulumaan oikein mukavammin, että itekseen istuu joko autossa tai nosturissa. Niin sinne saa vaiheella työkaveritten kanssa vähän ajatuksia. Tulee soitettua ja vähän vinkkejä kysellä, että miten kannattaa tehdä missäkin tilanteessa. Konkarina en vielä pidä itteni, mutta semmoista ahkeraa ja oma-aloitteisuutta paljon ja se kysellä aina kun jotain mietityttää, niin ei, tyhmiä kysymyksiä ei tällä alalla oikein ole. Vastauksia yritetään aina antaa. Rohkeasti vaan kokeilemaan, miltä tämä tuntuu.